Morjesta vaan. Tänään mä oon lähtenyt itsestään joelle katselemaan, näkyisikö täällä korria ja taimenta. Tosi hieno tämmönen lämmin kevätpäivä sattui nyt. Mä näkisin, että nyt olisi hyvinkin otolliset ajat käydä katsoa, että mitä elämää joessa on. Pikku mahdollisuus on sille, että parhaat korjaajat on vähän tuossa takapuolella, kun nyt on ollut niin pitkään lämpöisiä plussapäiviä ja ollut hyvinkin siis lämpöisiä, 10 astetta monesti jo, niin vähän semmoinen epävarma olo siitä, että joko on ehtinyt vähän huippu mennä tästä hommasta ohi, mutta toivotaan, että tänään näkyy jotain elämää. Mä saavuin nyt tänne joen rantaan ja kyllähän tuossa heti näkyy korreja liikkuva virran mukana. Ei vielä heti ei näkynyt kyllä mitään tuikkeja taimenilta, mutta mä tuossa ihmettelen vähän aikaa ja katselen, että miten tää homma lähtee tästä kehittymään. Tämähän on monesti kyllä tämmöistä niinku oottelupeliä, vaan tää korrikalastus, että ootellaan rannassa, että milloin näkyy tuikkivaa kalaa ja sitten lähdetään sitä koittamaan perholla. Tässä onkin tosi näppärä tämmönen laituripaikka, mistä pystyy kahtelemaan tätä niin kuin joen loppuleukualuetta. Että ei tarvii istua missään tuolla rantamattailla, että oikein suorastaan niin tässä voi aurinkoa ottaa ja eväitä mussuttaa oikein mukavasti. Siellä täällä niin kuin näkyy semmosia yksittäisiä korreja tuolla joessa uivan, mutta ei oikein mitään semmoista massaa vielä. Nyt on, mitähän se kello olisi, jotain 12 aikoja. Ja tuurillahan se voi niinku kehittyä vielä parempaan päin tässä iltapäivän aikaan, kun aurinko lämmittää vaan ja koko ajan niinku muuttuu otollisemmaksi olosuhteet noille korrille. Mä oon liikkeellä 2 vavan taktiikalla, eli mulla on tää streamerikeppi ja sitten on toisena vapaana pinturikeppi. Ja lähtökohtaisesti yritetään siis pinturikalaa. Mutta jos tuossa ei nyt rupea näkyä mitään niin kuin elämää pinnasta, niin sitten tietenkin heitetään streameria ja katsotaan, että mitä sieltä pinnan alta löytyy. Toki siis miksei nymfiäkin voisi koittaa. Kyllähän ne voi syödä niitä korrin nymfejäkin tuolta, vaikka pinnasta eivät söiskään. Nyt on vähän semmoinen tuulinen päivä, että en tiedä, että onko se vähän semmoinen tekijä kanssa, mikä heikentää tuota pinta-aktiivisuutta. Ei sinne oikein tuikkeja kyllä näy, mutta sen verran kovat poltteet on päästä kalaa kuitenkin, että lähdetään nyt koittaa tuolla uppoperhotekniikoilla ja pääsee vähän heittämään kuitenkin ja pitää vähän hauskaa. Mä pistän tuosta takkia vähän päälle, kun vaikka täällä onkin aika lämmintä täällä ulkona, niin kyllä kun tuonne veteen menee, niin siellä kuitenkin kaikki lämpö on sitten tarpeen. Vesi on kuitenkin kylmää. Tosiaan tällä paikallahan niin saa kahlata myös tällainen talviaikaa. Tää on tää joen loppuosa semmonen alue, että tässä ei ole kuitenkaan taimenen kutualueita ja se on niinku ihan ok kahlata täällä ja luvallista. Niin saa nähdä, että kauanko tuolla sit vaan viittii aina kerrallaan olla heittämässä vedessä, että voi tulla aika äkkiä kylmä, vaikka tuolla onkin kahluhousun alla vielä lisää lämmikettä. Selviää ihan kohta. Eipä siitä ekalla stintillä kaloja vielä tavoitettu. Aika viileätähän sillä oli seisoo, mutta ehkä ei ihan niin paha kuin mitä mä arvelin.
kyllä sillä niin pystyi ihan niin sanotusti kivuutta kuitenkin kahlaamaan. Nyt olisi varmaan hyvä hetki sitten pitää vähän lounastaukoa ja sen jälkeen sitten vasta seuraava setti tuohon joen puolelle kalastamaan. Komea auringon pimennys, tai semmoinen osittainen auringon pimennyskin näkyy tuolla taivaalla. Sopivasti kun on pilviä eessä, niin näkee ihan se auringon muodon ja miten se kuu sitä haukkaisee palan pois. Aika siistiä. Ruoka maistuu hyvälle, mutta vielä paremmalle maistus, jos näkisi tuossa pari tuikkia. Ei se ole vieläkään homma oikein aktivoitunut ja oikeastaan musta tuntuu, että pikkusen jopa vähemmän näkyy nyt tällä hetkellä noita korrejakin tuossa virrassa. Nyt mä vihdoin spottasin tuolta kaukaa alavirrasta tommosen heinäsaarekkeen vierestä pari isoa tuikkia. Mä pitkään seurailin, että onko ne noita telkkiä, mitkä vaan siellä olisi pyörähtänyt, mutta ei tullut siltä alueelta yhtään lintua pintaa, niin kyllä mä pidän todennäköisenä, että nyt siellä oli kala. Mä nyt nappaan tosta sitten vavat messiä ja lähden kahlaalle tonne päin. Tässä ei oikein hirveän hyvää paikkaa tai ehkä kameralle löytyy, mutta katsotaan jos mä saan aseltua johonkin kuvat tuonne suuntaan. Kun kahlasin kohti Heinäsaarta, näin jälleen tumman hahmon rikkovan vedenpinnan samassa kohdassa kuin aiemminkin. Nyt tiesin varmasti kohteen olevan taimen. Etenin heinien seassa varovasti ylimääräisiä liikkeitä välttäen. Kun pääsin tuikkivan kalan tasalle, näin karriryppään ajelehtivan oletetun kalan sijainnin yli ja jälleen kala nousi pintaan. Suuri suu aukesi korennon alta ja vei sen mukanaan pinnan alle. Kalan pyrstö teki rauhallisen heilahduksen pinnalla ja katosi syvyyksiin. Perho laskeutui ensimmäisellä heitolla haluttuun paikkaan ja muutaman sekunnin kuluttua kala hyväksyi tarjoukseni. Taimenen liikkeet siiman päässä paljastivat välittömästi sen olevan suurin kala, jota olen pintaperhosetilleni pidellyt. Minuutti toisensa perään kului kalan tehdessä pitkiä syöksyjä niin ala- kuin ylävirtaan ja välillä pohjassa paikallaan jurottaen. Lopulta taimen suostui nousemaan pintaan ja näytti merkkejä antautumisesta. Vedin sen varovasti auttamattoman pienen haavini päälle ja kuin ihmeen kaupalla sain kalan taipumaan pussin pohjalle. Mitatessani kalaa 2 ystävällistä kanssakalastajaa saapuivat paikalle
ja auttoivat ottamaan taimenesta kuvaan muistoksi, jonka jälkeen taimen sai pitää vapautensa. Nyt siinä kävi niin, että napsahti komea palkinto kyllä uurastukselle. Tosiaan mä näin tuolla, että kaukana pyöri pinnassa joku. Epäilin sitä aluksi, että onkohan se kala vai telkkä. Näkyy aina semmonen tumma möhkö, mikä siinä pyörähti pinnassa ja jäi renkaat sitten tonne. Mut sit ei koskaan näkynyt, että olisi noussut lintua pintaa. Niin sit mä lähdin tosiaan tonne alaspäin kahlaamaan, menin tonne Heinäsaareen ja sitten mä näinkin siellä lähempänä jo, että kyllä kalahan se on. Siinä kävi komeasti head and tail ja tekee iso taimeni. Hiippaili vähän kyyryssä sinne lähemmäksi heittohollille ja pinturilla eka heitto siihen linjalle. Muutaman sekunnin odotus. Kala tulee ja syö perho. Koukku kiinni. Mahdoton taistelu. Vieläkin niinku ihan käsi tärisee kyllä. Aivan käsittämättömät adrenaliinit tuli tosta. Pitkään sai vääntää. Tuntui siis ihan ikuisuudelle omassa päässä. Se veti komeata runia suoraan tuonne järvelle päin, että varmaan 30 metriä piuhaa lähti aina yhdessä soitossa. Ja sitten se vaan pikkuhiljaa sieltä antautui ja nappasi haaviin. 68 senttiä ja pinturilla. Ai että. Tästä hetkestä mä elän kyllä pitkään. Nyt on tullut tässä ihmeteltyä taas maisemaa sen verran, että kun ei näy enää uusia tuikkeja tuolla, niin kyllä mä pistän tässä vaiheessa vavaat pakettiin taas ja lähden lompsit tuonne autolle päin. Kiitti kun katsoit tähän asti videoa ja jos tykkäsit videosta, niin harkihe ehdottomasti, että painat tykkään nappia ja jos vaikka ihan tilaatkin kanava. Ei jää sitten tulevat reissut missaamatta. Mutta ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!